Työväenliikkeen kirjasto avasi ovensa yleisölle uusissa peruskorjatuissa toimitiloissa tammikuussa 2010. Tämä video kuvaa syyskuun 2010 tapahtumia ja sen tarkoituksena on esitellä kirjaston tiloja, asiakkaita ja henkilökuntaa. Pienessä kirjastossa henkilökunnan työnkuva on hyvin monipuolinen ja laaja-alainen. Kaikki työntekijät osallistuvat asiakaspalveluun. Kirjastossa on ensimmäisenä tieteellisenä kirjastona Suomessa otettu käyttöön RFID-radiotarjasuojausjärjestelmä. Kirsti Lumiala on työskennellyt kirjaston johtajana 20 vuotta. Jokaisella työntekijällä on omat työhuoneet. Kirjasto julkaisee muiden työväenperinnelaitosten kanssa vuosittain ilmestyvää työväen tutkimusvuosikirjaa. Kirjaston uutena toimintamuotona ovat pienimuotoiset taidenäyttelyt. Keskeistä kokoelman osaa ovat muun muassa työväenliikettä ja ammattiyhdistysliikettä käsittävä aineisto, ideologinen kirjallisuus, osuustoiminta, liiketoiminta, työväenkulttuurin eri osa-alueet ja henkilöhistoria. Kirjasto ottaa vastaan lahjoituksia yhteisöiltä ja yksityisiltä henkilöiltä. Useat ihmiset haluavat lahjoittaa kotikirjastojensa arvokkainta aineistoa kirjastolle. Käsikirjasto lukusali soveltuu pienten kokousten ja tilaisuuksien pitopaikaksi. Kirjaston asioiden toimeenpaneva elin on 6-jäseninen hallitus, joka kokoontuu noin kerran kuukaudessa. Kirjaston johtaja esittelee hallituksessa käsiteltävät asiat. Pyörillä liikkuvat hyllyt siirretään syrjään isompien tilaisuuksien ajaksi. Kirjasto järjestää sekä omia että sen yhteistyökumppaneiden kanssa pidettäviä kirjallisuusiltoja. Myös ulkopuoliset ovat käyttäneet tiloja, koska se soveltuu isompien kokousten ja tilaisuuksien pitopaikaksi.
Sanoma- ja aikakauslehdet säilytetään makasiinissa. Niitä saa vain lukusalilainaan.